Jaskas Terkmanita terve. Me ollaan tässä Espoon Näykkiönlaaksossa. Tähän rakennetaan omakotitaloa. Ja tänään meillä on ohjelmassa diginallien testaus varovaisessa omakotitalolouhinnassa. Lähdetään Pyylahden kavereiden kanssa tutustumaan, miten tää homma toimii. No niin, terve! Minä olen Juho Pyylahdelta. Ja minä olen Tuomas Pyylahdelta. Ja me ollaan täällä Espoon Nöykkiössä testailemassa meidän omia diginalleja Stermanin omakotipohjan louhintakohteessa. Ja diginallihan on tällainen laite, joka poikkeaa normaalista nallista sillä, että siihen on vapaasti ohjelmoitavissa hidasteaikaa. Tämä tarjoaa paljon tarkemman toiminnan kuin esimerkiksi nonelli tai perussähkönalli. Ja ohjelmoiminen tapahtuu tietokonetta ja meidän matkapuhelinapplikaatiota yhteistoiminnassa käyttäen. Panostussuunnitelma luodaan yleensä kentällä matkapuhelimen avulla. Ja tietokoneella voidaan sitten asettaa halutut viiveet nalleille. Ja matkapuhelimessa käytetään sitten NFC-lukupäätettä, jolla luetaan kunkin nallin yksilöllinen ID-tunniste, jolla saadaan sitten se suunnitelmassa asetettu viive yksilöityä siihen nalliin. Ja tämä suunnitelma sitten siirretään laukaisulaitteeseen ja hommat hoituu. Tässä on meidän appi, joka GPS-pohjaisesti tai sitten ihan ruudukkopohjaisesti pystyy järjestelemään porareijät ja siihen pystytään suunnittelemaan ihan näppärästi kännykkä tai web-pohjaista sovellusta käyttäen viiveet kaikille nalleille ja sen jälkeen voidaan kentällä tällä kännykällä myös tunnistaa ne nallit NFC-tagin perusteella. Tämä niin kuin helpottaa ja nopeuttaa panostustyötä huomattavasti. Ensimmäisen aamun lopputulos on nähtävissä takanani ja värineiden osalta saavutettiin erinomainen lopputulos.